Päivän kaikille. Tänään olisi tarkoituksena pelata geometriasia ja minä tässä vähän yritin kuvata jo tätä eka kenttää, mutta siitä ei tullut yhtään mitään. Ei yhtään mitään. Lähetäs nyt ja sitten uudella videolla riittämään ja näin pois päin, että eihän meitä vielä ole todellakaan lannistettu. Tää vaan on pieniä takaiskuja, pieniä takaiskuja. Tää on tyyli eka video, mitä me joudun kuvaamaan monta kertaa. Tai niinku monta ja monta. Toinen kerta, kun me kuvaan tämän videon. Että joo. Mutta hei, pienet takaiskut on aina ihan, tai niinku joskus ihan hyvästä, niin ei voi kai valittaa. Ei, miten mi ole näin huono. Joo. Todella hienosti. No, tämä kyllä niitä pieniä takaiskuja sitten. Että joo. Ja nyt toivotaan, että päästään läpi. Tuo me ei ihan tahalle, koska miehän kuitenkin se ensimmäisen kolikon sieltä. Näin saatiin sieltä se kolikko. Näin. Mutta tällä, että on se nyt, voin varmaan sitten pistää sen syyksi, että minä olen ennen koneella pelannut. Oi huh. Ei. No niin, me ollaan takas täällä. Erittäin nais. Ja nyt jos me ei feilattais, niin olisi erittäin kiva. Nyt jos minä saisin tämän kentän vain läpi, niin minä olisin erittäin tyytyväinen. No niin, enää tämä yksi kohta. Menihän se läpi. Tuonne. Mennään katsomaan mitä. Joo, me saatiin tämä. Joo, näin.
kokeillaan sitä tätä Back on Trackia, koska te tuskin jaksatte katsoa päivillä pelkästään tuota Stereo Madnessia, että... Mutta sillai pistäkää kommentteihin, jos te haluatte nähdä sen ensimmäisen videon, mitä minä yritin tästä kuvata. Niin minä voin julkaista sen tietenkin. Se on vain sitten pelkkää Stereo Madnessia, mutta... Tästä kentästä mulla ei ole mitään hajua. Ei kun onhan, minä olen vissiin vetänyt kerran tämän puhelimella läpi. Vissiin, jos oikein muistan, mutta joo. Olis tuonkin saanut kyllä haettua tuosta, mutta no, se nyt jäi sinne. Ei, miksi me 95% jäi? No joo, saatiin se nyt 95% veettyä. Ja hei, tää video oli tässä. Minähän ensi videossa saisi moro.